Alle ensimmäistä kertaa mies, joka on lähtenyt ajoissa liikkeelle Rovaniemeltä. Rovaniemen reipata edustava Toni Puurunen on saapunut tänne Tampereen Pirkkahalliin mielessään vain ja ainoastaan Suomen mestaruus miesten sarjassa alle 105 kiloa. Toni Puurunen aloittaa siitä, mihin muut eivät ole pystyneet edes lopettamaan, eli toisena tällä hetkellä on Juha Kukkonen. Hän sai ylös tempauksessa 140 kiloa ja Toni Puurusella aloitusraudat tempauksen osalta 150 kiloa. Ja tanko nousee puhtaasti pään päälle, rauhallinen keskittynyt liike ja täysin puhdas nosto. Ei tuomareilla hajaääniä. 3-0 tuomariäänin tämä nosto hyväksytty ja Toni Puurunen, Rovaniemen reippaan mies, siirtyy miesten sarjassa alle 105 kiloa puhtaasti johtoa. Nyt oliko Puurusen korotus? Nyt 160 kiloa. Toni Puurunen saapuu nostoestradille. Hän aloitti miesten sarjassa alle 105 kiloa. Ensimmäinen tempausyritys toi tuloksen 150 kiloa ja aika reilu korotus, eli 10 kilon korotus miehellä. 160 kiloa tällä hetkellä on tangossa. Puurunenhan oli ennakolta ylivoimainen suosikki ja siitä vaikuttaa, jos hän pitää ja saa ennen kaikkea tuloksen myös tuossa työntönostossa, niin mies Suomen mestaruuden tulee nappaamaan. Muilla ei ole nokan koputtamista. 160 kiloa ja kunnon karjaisu ja tämä sytyttää myös tamperelaisyleisö. Ja näin Toni Puurunen, Rovaniemen reippaan mies, näyttää mistä suomalaismies on tehty. 160 kiloa toisella ja puhdas nosto näin. Toni Puurunen ylivoimaisessa johdossa alle miesten alle 105 kilon sarjassa. Ja näin Toni Puurunen on nostamassa viimeistä kertaa, mitä tulee tempaukseen näiden SM-kisojen osalta, jotka käydään tänä vuonna täällä Tampereen Pirkkahallissa. 165 kiloa on mies laittanut tuohon kolmanteen yritykseen. Toni Puurunen aivan ylivoimainen, hän aloitti 150 kilosta, toisella tuli 160 ja nyt kolmannella 165 kiloa on rautaa tangossa ja kaiken lisäksi mies on vielä tässä alle 105 kilon sarjassa kaikista kevyin nostaja. Hänen punnituspainonsa tänä aamuna 96,2 kiloa. Ja näin mies keskittyy vielä 17 sekuntia kellossa jäljellä aikaa sen minuutin aikana, mikä tuo kello käy, niin silloin nostaa suoritettava ja sieltä tulee yritys, mutta se menee yli takakautta. Mutta latausta mieheltä löytyy, eli on odotettavissa aika hurjat tempaukset. Toni Puurunen aloittaa 200 kilosta tuon oman tempausurakkansa, mutta hän johtaa ylivoimaisesti tuota alle 105 kilon sarjaa. Hänen tuloksensa siis 160 kiloa, toisena on Juha Kukkonen, hän sai 140 kiloa. Sarjan alle 105 kiloa Suomen mestari, mikäli tämä työntöosio tulee aloitusrautojen osalta ylös. Rovaniemen reippaan mies Toni Puurunen on ollut tässä kilpailussa aivan omaa luokkaansa tempauksessa 160 kiloa ja hänen kovimmaksi haastajakseen hän nostettiin Juha Kukkonen, mutta hän ei saanut kuin 140 kiloa, joten tässäkin vaiheessa on miehillä 20 kiloa eroa ja vielä tuo oma suhteutettu paino on Toni Puurusen eduksi. Hän on kokenut nostaja, käynyt arvokilpailuissa. Suomen mestaruus on myös miehellä plakkarissa ja onko nyt tulossa toinen? Se selviää aivan muutaman sekunnin kuluessa. 180 kiloa tulee rinnalle, pikkusen jää eteen tuo nosto, mutta hyvin hän korjaa tilanteen ja sieltä vielä tanko pään päälle ja puhdas nosto. Kaikki tuomari valot syttyvät näin tauluun. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Toni Puurunen, Rovaniemen reipas, on Suomen mestari miesten sarjassa alle 105 kiloa vuonna 2005. Ja tietysti meillä on vielä 2 yritystä jäljellä, joten kiva nähdä, kuinka suuri rautoihin hän tänään yhtyy. Mutta tällä hetkellä selkeässä johdossa ja Suomen mestari Toni Puurunen.
sarjan alle 105 kiloa miesten Suomen mestari Toni Puurunen, Rovaniemen Reipas. Hän on ollut tänään aivan omaa luokkaansa. Jo tempauksessa mies otti 160 kiloa ja tässä työntönostossa aloitusraudat olivat 180, tämän jälkeen 190 ja nyt rautaa tangossa peräti 200 kiloa eli 360 kilon yhteistulokseen. Se tietäisi sitä, että 60 kiloa on eroa toiseksi tulleeseen ja se on aika hurja ero se. Toni Puurunen keskittyy, hän on nostaja, joka jättää aika viime sekunneille joka kerta tuo nostosuorituksensa. Minuuttihan nostajalla on aikaa tuo suoritus tehdä ja sieltä tulee 200 kiloa tuo rinnalle, mutta ei jaksa jaloilla työntää mies etukyykkyvaiheesta tuota rautaa ylös ja näin hänen tuloksekseen jää 190 kiloa yhteistulos, 350 kiloa. Toiseksi miesten alle 105 kilon sarjassa tuli Juha Kukkonen 300 kilon tuloksella ja pronssia nappasi Juha Koivunen tuloksella 290 kiloa. Muistutetaan sarjassa alle 105 kiloa ei ollut Rovaniemen Reippaan Toni Puurusen yllättäjä tänä iltana Juha Kukkonen, vaan peräti 50 kilon eromiehillä tuli Toni Puurunen ykkönen 350 kiloa, Juha Kukkonen toiseksi Podonosseurasta Keravalta, hänen yhteistulos 300 kiloa, Juha Koivunen kolmas ja Mikko Salo sijoitti